Nonni, reenit on reenailtu tältä päivältä. Ja yhtä kauniina kuin aina, niin tässä niistä kertoilen. Ensiksi oltiin Tokossa ja siellä juteltiin tuosta meidän kisaurasta, 2 kisan jälkeisestä urasta. Ja sitten justiin oli itse puhuin siitä, että eihän mulla ollut tarkoitus, kun mä sinne Tokoon menin, niin mitenkään ruveta erityisesti kisailemaan. Et mun oli tarkoitus vaan saada koirasta tottelevainen ja sitten samalla harjoitella sitä Tokoa. Niin miten siitä on nyt tullut sitten sellainen, että yhtäkkiä mun pitää kisata ja olla niinku kauhean hyvä siinä. Että aina pitää asettaa näköjään tavoitteita jotenkin liian korkealle itselleen. Niin sitten se vaan ehdotti se Toko-OP, että mitäs jos sä kävisit välillä vaikka jossain rallitoko-kisoissa tai semmosissa kokeilemassa. Ja tekisit, että mun rupesin itse miettimään, että pitäisikö mun sit välillä treenatakin sitä rallitokoa, koska toi pelastuskoirailuhan nyt on meidän ykkösjuttu, niin sitten, että minkä takia se sit pitää olla juurikin välttämättä sitä tokoa. Ja tarviiko mun välttämättä edes kisailla, sekin on yksi juttu. Mutta tänään harjoiteltiin takajalkoja, niin kuin lähinnä peruutusta. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että pannaan takajalat sitten semmoisen alustan päälle ja sitten on hieno juttu. Ja sitten oli kapulan noutoa ja mitäs meillä oli, just peruutuksia ja sivulle meno, niin kuin sivuaskeleita ja sen tyyppisiä juttuja. Rokilla oli hauskaa. Sitten sen jälkeen me lähdettiinkin sen Tokon jälkeen, niin mun kaveri oli tehnyt meille jäljen tonne Lahteen semmoisen kivan pikkuharjoituksen. Eli nyt se jälki oli sitten 4,5 tuntia vanha ja nyt oli tänään sitten tommonen sateinen keli. Ja jäljellä oli 6 esinettä ja sen pituus oli 750 metriä. Ja se alku oli ihan kamalaa, että jos mä olisin yksin lähtenyt sitä nostaa, niin ei me oltaisi sitä varmaan sieltä edes nostettu sitä jälkeen. Se oli ihme sähellystä, mutta sitten kyllä se niin kuin kaiken kaikkiaan ajatellen, mitä kaikkia uusia juttuja tuossa oli, niin se jäljesteli kyllä hienosti. 1 esine meiltä jäi matkalle, kaikki muut löytyi, paitsi viimeinen, kun me mentiin ohi ja sitten mä vaan palkkasin sen siitä jäljestä. Et se oli tehnyt töitä, mutta hienosti se jäljesteli ja sitten myös ilmasi ne esineet ja haukku. Toki sitä haukkuu pitää aina odottaa, mutta sitten kyllä se haukahtaa sitten, kun mä vaan odotan. Mutta hyvin jakso. Se oli kuitenkin tosi pitkä jälki. 53 minsaa meillä meni siinä jäljestäessä. Ja mullakaan ei mennyt hermot kuin sit siinä ihan lopuksi. Mutta onneksi mun kaveri tsemppasi koiraa ja kaikki meni hienosti. Kiitos kaverille jäljenteosta ja hyvästä harjoituksesta. Ja vielä koiran kunniaksi täytyy sanoa, että se teki koko ajan tosi hyvin töitä. Ja sitten ei välittänyt häiriöistä. Tuolla kuitenkin aika paljon häiriöitä tulee, niin ei se niistä välittänyt niinku yhtään mitään. Että se on kyllä aika kiva koira. Ja tällä kertaa oli ihana mennä sen kanssa, kun se oli sen verran vanhempi jälki, niin sit vauhti ei ollut niin kuin pienessä kylässä niin kuin yleensä, että se siinä oikeasti kerkisi niin kuin keskittyä siihen, että jäljestääkö se vai etsiikö se sitä jälkeä. Vielä senkin sanon, että Roki on siitä kiva, kun se tekee töitä, niin sitten kun mä välillä huutelen sille niitä stoppeja ja odotan ja otetaan hihnaa tai liinaa pois jalkojen välistä ja muuta, niin se ei välitä niin kuin yhtään. Se jatkaa taas hommia, kun on odotettu ja saa luvan mennä. Että toki tuossa lopussa sitten huomasi, että alkoi vähän väsyä. Että sit sitä vähän ehkä ärsytti, kun
mä jotain sanoin, että pitää odotella, mutta odotteli se ja sitten jatko, mutta ei ihan niin intensiivisesti jatkanut sitten ehkä enää siinä loppuvaiheessa. Tässä näkyy tää meidän jälki ja noi esineet.